Niin. Sitten koira oli jo vuosi 3 kuukautta ollut aina avaa, niin sitten vähän hätään sitä tekemään. Nyt voisi joku antaa, kun Nimi on Enne. Mikon avaa ja nyt lähtee. Mikko sanoi, että siitä pitää tulla Ja, bra, ett bara. tai joku Downfall. tai joku pikkukoira. Joo. Border Terrierin Juju on olemassa ja sitten on joku. Ja, ett bara. Ja, Downfall du sätter på. Sitten on olemassa Laura ja Kaaposta. Kuuntelin jossain kysyä. Joo. Seuraavana tulee Laura ja Kaapo. Kavalieri. Kingsorsis Spanieli Kaapo on ainakin olemassa. Sitten on semmonen joku, ai niitä on varmasti enempikin. Mutta on se Laura ja Kaapo, niin se on joku Maxi X-rotunen. Mutta tiedättekö, on Cocker Spanieli Veijo, joka on Maxi saava. Se koiran nimi on Veijo ja se on Matte. Tämä on hepuli. Tää näyttää ihan niinku vaan täysillä ulos. Aha, hepuli iski. Niin on mennyt puolella. Keskellä on hyvä. Oikein. Hei, onks se Maria tuli se pentti? Ei. Kestätkö se lähtee? Haluais Laura pentti? Mä näin. Ai se on nähnyt.